Tässä on kaikki mitalit, jotka me ollaan tehty Ice Cagein voittajille tähän mennessä. Ice Cage 4 mitali. Tämä oli ensimmäinen mitali, jota me ikinä tehtiin. Meillä oli kuukausi aikaa suunnitella Maxin kanssa tätä vähän kiireessä ennen Ice Cagea, ja tämä oli lopputulos. Mutta mä tiesin, että Ice Cage 5 me tullaan level upaan mitalliin isosti, ja niinhän me tehtiinkin. Ice Cage 5 mitali, kuten te näette, iso level up viime mitallista. Tätä me suunniteltiin Maxin kanssa 2-3 viikkoa enemmän, hiottiin yksityiskohtia kunnolla, saatiin tää lopputulos. Tähän mä olin tyytyväinen, mutta mä kuitenkin tiesin, että ei tää jää tähän näin. Lisättiin paljon enemmän yksityiskohtia, keskityttiin kunnolla siihen, kattokaa mitä siitä tuli seuraavaksi. Ice Cage 6 mitalli, kuten te näette, ihan sairas. Level up taas viime mitallista. Tähän mä oon tosi tyytyväinen ja jopa mietin, että pystyykö tästä enää parantaa, mutta totta kai itseni tuntien aina on parannettavaa ja aina pystytään parempaa. Rehellisesti, kun ihmiset voittaa olympialaisissa, edes ne ei saa tällaisia mitalleja. Se arvo mitä nämä mitallit kantaa on priceless, tyylikäs, elegantti, voittamaton, mestari ja nämä on niin harvinaisia, että vaan voittajat saa ne kaulan ympäriinsä. Ice Cage 7 nähdään siellä ja kaataa mitä Mr. Wesson on keksinyt sinne.